Moikka ja tervetuloa Päällä seisonta -kurssille. Mä oon Henriikka ja tässä on Mari mun seurana täällä tänään. Tähän kertaan otan muutama harjoitusväline avuksi sinne, eli voit ottaa pari joogamattoa tai joku kotona vaikka joku kiva paksu villamatto voi myös toimia hyvin. Ja sitten taiteltu peitto ja joogatiili tai jokin vähän vastaavan kokoinen tämmönen palikka tai pahvilaatikko tai mikä tahansa muu käy. Ne voi nyt alkuun laittaa sivuun, mutta ota valmiiksi sinne esille jo nämä välineet. Ja me vähän tutustutaan tässä nyt Marin kanssa alkuun, eli kerro Mari hiukan, että mikä sun tausta on ja minkälaisia odotuksia sulla on tähän päällä seisontaharjoitteluun? Taustaa niin kuin käsillä seisontaan, päällä seisontaan ei ole olemassa eikä oikeastaan voimistelutaustaakaan. Silloin lapsena ja nuorena olen liikkunut tosi paljon, ollut niin kuin yleisurheilussa ja lentopalloa ja kaikkea sen kaltaista, mutta tämä on niin kuin kyllä aika vierasta. Mutta joo, en tiedä. Kiva kun olet täällä ja tosiaan ajatuksena on se, että me päästään molemmat näyttämään niin kuin versiomme tavallaan ja mä haluan myös, että Mari välillä kyselee ja kommentoi, eli jos tulee jotain, niin se on niin kuin Marin rooli täällä. Mut lähdetään harjoitukseen ja tänään tosiaan vähän sukelletaan ihan päällä seisonnan perusteisiin ja vähän tutustutaan semmoisiin turvallisiin tapoihin valmistautua harjoitukseen. Ja me voitaisiin aloittaa tää vatsalla makuulta, lämmitellään alkuun niska. Voit tuoda kädet sivuille ja olla tosi rennosti makoilla täällä.